Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa esitellään vihdoinkin teille tämä mun setuppi. Meikäläisen setupin arvosteluvideosta on vaikka kuinka pitkä aika, niin eikä se ole korkea aika nyt sitten esitellä vähän tämä setup. Ja tämä on muuttunut vuosien varrella tosi paljon. Ties, lähdetään katselemaan, millainen setuppi multa löytyy. Aloitetaan tästä pöydästä. Ennen pöytää muuten, niin mulla on edelleenkin tämä sama vanha hiirimatto, eli siis se koko pöydän kokoinen hiirimatto, mutta pöydän kanssa tuli pikku ongelma. Mä tilasin Jyskistä itselle tämmöisen sähköpöydän. Mä halusin ensimmäisenä, että olisi sellainen sähköpöytä, joka muistaisi aina ne säädöt, että olisi niinku, no kai te tiedätte nyt mitä mä meinaan, mutta siinä on semmoiset napit, että se muistaa aina tietyn korkeuden, mutta ei kun mun pitää aina itse tätä säädellä sitten. Mutta joka tapauksessa ongelma oli siinä se, että mä tilasin tämän pöydän, mutta mä unohdin kokonaan katsoa mitat tälle. Ja mua sitten rupesi häirittämään tosi paljon se tämän pöydän suhteen, että kun ne mitat kuumotti paljon, että riittääkö mulla tää hiirimatto, niin sitten kun mä kävin sen pöydän hakemassa, niin tehtiin sitten pikkuinen kompromissi siinä, että mä maksoin vähän ekstraa sinne, että mä sain isomman pöydän. Se oli paljon pienempi sähköpöytä silloin, niin ei olisi ollut mikään mukava ruveta leikkelemään tätä pöydän kokoista hiirimattoa. Pöydän ympäri vedetty ledinauhaa vaikka kuinka paljon. Tää oli jotain 5 metrin pitkää nauhaa, mutta 3 metriäkin olisi riittänyt, että olisi saanut sivut jo tonne taakse, mutta no sitä nyt tuli tähän eteenkin sitten, niin tulipahan lisää tunnelmaa. Ja laitetaan tosta kuitenkin, että kyselette tosta valosta, niin pistetään toikin päälle nyt valmiiksi. Mut joo, sähköpöytä, mikä piti hommata. Erittäin painava on kuitenkin silloin, kun tähän asuntoon muutettiin. Sitä oli tympeä kantaa. Onneksi mä en kantanut sitä. Mulla meni selkä lopulta, mutta kyllä mä sen autoon silloin kannoin vanhasta kämpästä. Tuolla pohjassa, mäpä kuvaa sinne. Eli tuolla pohjassa on sitten Ikeasta ostettu tommonen johtokouru. Se ei ihan sitten onnistunutkaan se kourun laitto, että nuo johot olisi pitänyt nätimmin laittaa, niin antakaa mulle anteeksi. Mä keksin kyllä jotain vielä, että mä saan ne sitten paremmin piiloon. Mä varmaan tyyliin rakennan jonkunlaisen kehikon sinne, että ne pysyy siellä sitten piilossa, ettei niitä potki koko ajan. Ja no näyttöinä. Mulla on 4 näyttöä. Edellisessä setup-arvostelussa oli 3 näyttöä. Nyt on 4 näyttöä ja mulla on itse asiassa sama teline tuolla takana, mutta sitten siinä on tommonen tukivarsi. Sama tukivarsi on, mutta 4. näytölle sitten rakennettiin tommonen omanlainen tukivarsi. Että kuten huomaa, jos tarkkasilmäiset näkee, niin täällä on tämmöiset liitokset kiinni, että pitää sitten tämän 4. näytön. Mutta tämä sama vanha murjo on toiminut vieläkin ja tulee toimimaan varmaan monta vuotta. Ja näyttöinä mulla on 3 AOC-näyttöä. Päänäyttö ja ylinnäyttö on 2,7 tuumaisia. En tarkkaan muista, mutta mä laitan ne tiedot kyllä koko ajan tuohon teille näkyviin, niin näette. Niin 2,7 on ylhäällä ja alhaalla. Ja tämä AOC-näyttö on ollut mulla siitä asti. Tämä on se 2.4 AOC. On ollut siitä asti, kun mä sen edellisen setupien arvosteluvideon tein. Tää oli silloin mulla päänäyttönä. Ja sitten myös tämä Asuksen näyttö. Mun on pakko melkein laittaa tästä klippi siitä. Tämä näyttö mulla oli pystyssä silloin siinä, missä mulla sitten niinku chatti ja näin. Mutta yksi ongelma tässä, mä en nyt tuolta kehtaa lähteä, kun tuolla on kaikki kiinnikkeet. Mutta mulla oli tarkoitus pistää toi pystyyn. Kun laitettiin tää 4. näytön teline tohon, niin tehtiin nuo liitokset, niin me ei saada tätä enää nostettua. Niin vähän harmittaa se, ettei sitä saa enää pystyyn, kun tulee pöytä vastaan. Se jäi vähän harmittamaan tosi paljon. 3 AOC:n kaarevaa näyttöä löytyy 2.4 ja 2.7 ja Asuksen 2.4. Mikä lie? En muista kyllä niinku yhtään sen merkkiä, mutta se on siis merkki kuin malli. Se on tosi vanha. Se on ollut mulla siitä asti, kun mä aloin setupia rakentamaan. Tätä te varmaan nyt mietitte, että minkä takia tämä tässä on. Vaikka tää on telineessä, niin minkä takia mä pidän tätä tässä? Syy on vaan siinä se, että mä saan enemmän tätä tavaraa tänne piilotettua tänne alle. Ja mulla oli tarkoitus, että tätä näppäimistäkin menisi tänne, jos mun pitää tässä jotain tehdä. Esimerkiksi se, että jos mä photoshoppaan, niin mulla on tämmönen Wacomin piirtopöytä tai näyttö, mikä vittu oletkaan. Älä nyt mene päälle. No niin, se menee päälle. Menkö? Tällä mä teen kaikki kuvat. Mä oon varmaan tähänkin videoon tehnyt thumbnailin tällä, niin se on helpompaa, kun mulla on tuolla.
tuo näppäimistö tuolla, niin mä pystyn sitten kuvaa vääntämään tällä. Ja mulla on tässä sitten tosi paljon tilaa tehdä. Ei tarvitse kuin löhöttää vaan ja vääntää kuvaa teille sitten tässä. Ihan vaan sen takia tässä on tää, että mä saan tätä tavaraa tänne alle. Joo, meikäläisen striimilasit aina, että jos tulee jotakin eeppistä, niin sit mulla on tämmöset punaiset lasit päässä. Mä näytän aivan hölmöltä kyllä, mutta chatti pakotti, niin sitten toteutetaan se. Näppäimistönä on joku Asuksen, näkyyköhän täällä itse asiassa, en mä saa selvää, mutta joku Asuksen näppäimistö tämä on. No, tiedon mä pistin jo tohon teille näkyviin. Siinä on meikäläisen näppäimistö. Mulla taisi viimeksi olla joku Razerin näppis silloin, kun mä aikaisemmin tein setupin arvosteluvideon tai esittelin oman setupin, niin näppiksenä on toiminut tämä mulla vaikka kuinka pitkään, mutta mä oon miettinyt itselle langatonta nyt jonkun aikaa, niin kyllä se jossain kohtaa pitää sitten toteuttaa. Kuulokkeina nämä on sitten melkein aika uudet niin on Logitechin langattomat, mitkä nämä olikaan mulla se laatikko tuolla. Pro X2 Lightspeed, just niin. Siinäpä ne oli. Nämä on palvellut hyvin, nämä on hyvät kuulokkeet. Mulla oli HyperXn Cloud 2 monta vuotta, mutta mä halusin itselle sitten langattomat, niin nämä on hyvät. Nämä on todellakin hyvät kuulokkeet ja suosittelen, jos haluaa joku ostaa langattomia kuulokkeita. Ette minulta näitä saa, mutta kuitenkin tämmöiset on oikeastikin hyvät kuulokkeet. Pitäis vaan hommata tälle semmonen kuuloketteli, missä olisi tähän roikkumaan, niin se olisi oikein hyvä, mutta ehtii se joskus. Kaukosäädin on sitten tälle valolle, mikä on tuolla takana näkyy, niin nämä on näitä mun kuvausvaloja. Mietitte varmaan, että mikä helvetti toi on, mutta se on vaan semmonen tunnelmavalaistus sitten, joka tulee suoraan mua naamaa, kun mä striimaan tai teen jotain videota tai näin. Ja tämä valo on ollut mulla siitä asti, Elgaton Keylight, niin se on ollut mulla siitä asti, kun mä oon tehnyt sen edellisen arvosteluvideon. Mulla oli silloin näitä 2, mutta mä sen toisen möin, koska mä uskoin, että mä silloin pärjäsin yhdellä, mutta kuten huomaan, näitä valoja taas lisääntyy, niin mä en ilmeisesti sitten pärjää. Mä tarvin kohta varmaan lisää valoja taas. Niin. Mutta tää on tämmönen tunnelmavalo. Tämä oli joku Logitechin kanssa lamppu. Tää on tämmönen, täällä on säädöt takana ja näin. Mä en muista, Edspeaks taisi vissiin jossain videolla tai arvostella tätä valoa, niin mä sitten itse innostuin tästä lampusta. Toi lamppu sitten toimii ihan perinteisenä niin kuin myös tämmöisellä green screen lamppuna, että se tuo semmoista viileätä valoa tuolla, tuo semmoista lämmintä valoa. Mutta mä myös käytän tätä lamppua yleensä, että jos mä kuvaan niin kuin videoita, vaikka testivideoita tai näitä, niin mä käytän tuota ja sitten mä käytän semmoista adapteria siihen, mihin mä saan sitten tämän meidän kameran laitettua, niin se on tuolla takana vaan semmoinen tunnelmavalo kanssa. Ja sitten siellä on kanssa webbikamera, toi Logitechin webbikamera on ollut mulla vaikka kuinka pitkään. Se toimii vähän niin kuin semmoisena kakkoskamerana ja mun pääkamerana on Logitechin Brio 4K, vai saattaa olla, että lausuin sen väärin, mutta kyllä ne tässä lukee teille. Mennäs tärkein unohtua. Elikkä meikäläisen uusi mikrofoni. Mä annoin mun vanhan Logitechin mikin muijalle ja hommasin sitten itelle ihan kunnon mikrofoni. Eli tämä on Roden Podmikki ja sitten mulla on myös tämmönen ihan Roden oma tämmönen jalka tässä, joka sitten pitää tän hyvin. Ja tää on tosi hyvä. Tää on ihan niinku mun uusin mikki. Mulla on säädöt vielä kirjaimellisesti päin helvettiä tässä, mutta kyllä se sitten pikkuhiljaa sitten kun oppii käyttämään tätä paremmin, niin kaikki sitten menee paremmin. Ja täällä on sitten mikseri, eli mulla on sitten tämmönen mikseri on täällä. Tää on aika yleinen mikseri jokaiseen käyttöön. Se on nyt nollilla tällä hetkellä, koska mä en nauhoita nyt tällä mikillä. Niin mä säädän aina tosta sitten tohon puoleen väliin. Mä en tiedä muuten, nyt huomaan kun mä puhun tähän mikkiin, niin se ottaa tosta sitten, huomaa kuinka paljon mä puhun tai näin. Ja sitten se yleensä menee punaiselle, jos se on niinku liian kovalla tai näin. Niinku yleensä mä pidän ton ihan niinku nollissa silloin, kun mä en kuvaa mitään tai näin. Niin ei sitten häiritte, jos niinku mä itekseen vaikka täällä tupisen jotakin tai näin, niin rupeaa vilikuttamaan tuolla niin ei meikäläistä häiritte sitten se. Täällä on sitten Logitechin hiiri. Tämä on Logitechin joku Pro, mikä tämä olikaan. Minä en muista näitä millään. Mä vaan ostan, kun ne on halpoja ja hyviä, niin minä en näitä muista, mutta Logitechin langaton hiiri, tämä on aika yleinen kanssa niin kuin pelaamiseen ja
tälleen. Tää on palvellut kanssa mua erittäin hyvin. Vähän on saanut osumaa kyllä, kun jos on mennyt CSS hermo, niin tätä on saatettu lyödä, niin joo, pitää ehkä pitää kuitenkin hyvää huolta hiirestä. Niin. Ja täällä menee sitten tämmönen langaton vastaanotin, että tää on niinku sekä langallinen että langaton. Ja mä pidän sitä just sopivasti tässä, että jos tästä meinaa akku loppua, niin sitten mä voisin sopivasti, vittu kun vispaa, sopivasti laittaa tohon. Ja nyt siitä tulee sitten niin langallinen hiiri. Et nyt se lataa sitä sitten vastaanotin ja ylimääräiseksi piiloon, mutta laitetaan se nyt takaisin, niin ei unohdu tuohon. Siinä on muutenkin täys akku, niin. Stream Deck mulla on edelleen. Mä oon miettinyt toista Stream Deckia kanssa. Mä hirveästi mietin tähän setuppiin koko ajan uutta. Pakko on sen, koska mä saatan monta tuntia viettää tässä aikaa ja tehdä teille editoida videota. Varmaan tätäkin videota mä oon editoinut varmaan koko yön ja huomisen päivänkin, mutta Stream Deck löytyy edelleenkin. Mulla on kaikki säädöt täällä ja mitä kaikkea, mulla on komentoja täällä ja niin, näitä on vaikka kuinka. Ja täällähän mä pystyn samalla esim. Tuon kuvausvalon sammuttamaan ja laittamaan sitten takaisin päälle. Se on oikein hyvä. Harmi vaan, kun tuota ei pystynyt yhdistämään tohon. Mulla on erikseen sitä varten sitten tuossa tuon kaukosäädin, niin sitä ei pidä hukata. Se on tympeä sitten sen jälkeen aina kömpiä tonne taakse piiloon. Täällä alhaalla sitten mulla on tuolla polkimet. Tää on kanssa aika uusi meikäläisen setti ja täällä mulla löytyy tää ratti. Mä en oo tätä vielä kiinnittänyt mihinkään. Mutta mulla on tämmönen Thrustmasterin rattipoljin setti. Yleensä striimataan jotain rallipeliä tai jotain tällaista, niin sitten tää tulee käyttöön. MySummerCardissa tää jossain kumman syystä toiminut, niin se vähän harmittaa, mutta kuitenkin tää pysyy mulla yleensä aina tässä nurkassa, kun sitä ei oikein uskalla tähän pöytään pistää kiinni, kun jos mä pelaan vaikka tässä sitten jotain, niin sitten se harmittaa tosi paljon, kun se on siinä haitolla ja näin. Se on tuossa lattialla, mutta mä noita polkimia poljen kyllä ihan koko ajan. Ja tietäjät tietää vanha kuuluisa pädismukki. Mukki kuin muki. Hyvä. Suomenkin. Pädismuki. Tätä ei ole kenelläkään muuta kuin minulla. Mutta on meidän tuolla kaupalla on myynnissä semmonen, missä sitten on Koposplayerin logo täällä sivulla. Niin se on semmonen spessutuote sitten teille. Niin käykähän ostamassa pois. Pois kuitenkin. Pädis on semmonen juttu. Tietää. Ja pelituoli on päivittynyt nyt vuosien varrella. Itse asiassa ton kasan alla on meikäläisen vanha pelituoli. Ja pahoittelut tuosta kasasta, mutta se on nyt siinä. Ja tässä on meikäläisen ihan tuorein pelituoli. Tää ei ole kuin varmaan kuin pari kuukautta vanha. Late Gamingin pelituoli. Mulla oli aikanaan tämmönen samanlainen, mutta ei ihan, mutta kuitenkin pelituolina toimii nyt tämmönen. Ja tää on ihan hyvä. Mä en yleensä tommosesta toimistotuoleista niin välitä, että sen pitää olla tämmönen, missä on kunnon niinku alatuki suoja tai mikä tää onkaan, joku semmonen ja niskatuki ja kaikki pitää olla. Niin tässä sitten viihtyy monta tuntia, niin se oikein palvelee hyvin. Ja katsotaan, että jos tää palvelisi yhtä pitkään kuin toi Arotsin tuoli, kun se on palvellut mua varmaan 15 vuotta. Ja nyt se sitten särkyy. En tiedä, saattaa, että meni vähän yläkanttiin, mutta ei se niin väliä. Mä en muista muuten, oliko vanhassa setuperustelussa mulla vielä tätä, vai oliko se mun vanha. Mutta green screenkin löytyy. Elikkä mulla on Elgaton green screeni. Tätä mä yleensä käytän striimatessa tosi paljon ja näin. Sitä varten mulla on nämä valot täällä. Niin Elgaton green screeni löytyy ja sitä on ihan mukavaa aina käyttää silloin, että pystyy tekemään aina jotain omaa kivaa kuitenkin. Et kyllä mä välillä oon miettinyt semmoista jotain hauskaa videota, että leikitään vähän green screenillä, mutta sitten mä mietin, että mä taidan vähän ronia matkia siinä, niin antaa olla. Mut niin, ei paljon vie tilaa tämäkään green screen, että se on tossa pienessä pötkylässä ja siellä se vaan. Se oli aina tuossa, että mä en sitä ole uskaltanut siirrellä tuosta, niin se saa olla siinä. Ja nyt sitten mennään tänne itse koneen pariin. Avataan tosta toi, niin näette vähän tonne sisälle. Joo, aromisuolia. Nää on meikäläisen streamin maskotit. Niin avataan tosta toi kotelon lasipaneeli, niin pääsee kuvaamaan tonne sisälle. Tommonen mylly siellä on sisällä. Me en tarkkaan muista mitä kaikkea siellä on, mutta mä laitan mun tietokoneen speksit tähän, niin voitte siitä sitten
Katsellaan mitä sieltä löytyy. Joo, siinä on sitten kaikenlaisia tarroja. Niitä on pitänyt laittaa yhteistyökumppanilta. Tulee aina näitä tarroja ja perus meidän logotarrat. Ja joo, tuota en tee enää ikinä. Se on ihan varma. Noita ei kyllä enää saa onneksi mistään, mutta en tekisi vaikka sais. Täällä on tämmönen mikrofoni kanssa. Mulla taisi olla silloin vanhan setupin arvostelussa tämä mikki käytössä. Voi olla, että muistan väärin, mutta en tiedä. Mutta joka tapauksessa tämä mikki pistetään arvontaa nyt lähipäivinä. Kyllä mä sitten tuun ilmoittelemaan vielä, tein jonkun erillisen ilmoitusvideon tännekin. Niin tullaan arvomaan tuolla Twitchin puolella. Että ei muuta kuin käykää ottamassa mun Twitch-kanava seurantaa, niin yksi onnekas saa tämän ja 2 muuta onnekasta saa sitten vaikka jotain mielenkiintoista. Katsotaan mitä me keksitään. Vaikka laatikollisen aramesuolla. En tiedä. Katsotaan mitä me teille muuta keksitään. Akustiikkapaneelit löytyy vieläkin. Nämä on täsmälleen nämä samat akustiikkapaneelit. Näitä pitäisi hommata lisää kanssa jossain kohtaa, mutta no eiköhän sitä kerkie joskus sitten sitäkin hommaamaan. Setuppi on muuttunut vuosien varrella aika paljon kuitenkin, että käykää kattelemassa, että miltä se näytti se mun vanha setuppi, niin siitähän se teille sitten selviää. Ja semmonen juttu, että käykää liittyä tuonne meidän Discordiin ja siellä on semmonen kuin Setupit tekstikanava, niin käykää pistämässä omasta setupistanne kuvan tai videon ja kaikki speksit sinne omasta koneesta sekä setupista tietoa, niin mä tuun sitten tekemään niistä arvosteluvideoja. Jos tulee yli 10 niitä, niin mä ruppeen tekemään sitä videota, mutta jos niitä tulee vielä paljon enemmän, niin sitten tehdään kakkososa siitä sitten teidän setupien arvostelusta, niin ei siinä. Jos tykkäsit tästä videosta ja jätä tykkäys videolle, katsotaan sitten 10 vuoden päästä miltä mun setuppi seuraavaksi näyttää ja sitä rattaa, niin näillä mennään. Niin. Ja muistahan samalla pistää kanava tilaukseen, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi!